Valokuvia. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletapit. Hei hei! Viivi taavi, hipsu, hipsu, la la, pai, teletapi, teletapi, sanovat hei, hei. Hei! Iso hommi! Minne teletapit menivät? Eräänä päivänä teletappimaassa teletapit ottivat valokuvia tappipuhelimella. Joo! Kuvia tappipuhelimella! Tiivitaavi ja Pai ottivat puhelimella kuvan. Joo! Tiivitaavi ottaa kuvan! Joo! Tiivitaavin ja Pain kuva! Tiivitaavin ja Pain kuva! Oi, oi, oi! Tiivitaavin ja Pain! Tiivitaavin ja Pain kuva! Tiivitaavi! Tiivitaavin kuva! Pai! Pain kuva! Tiivitaavin ja Pai! Tiivitaavin ja Pain kuva! Oi! Tiivitaavin ja Pain kuva meni pois! Tiivitaavin ja Pain kuva meni pois! Myös Hipsu ja Laalaa ottivat puhelimella kuvan. Hipsu ja Laala ottavat kuvan. Hipsu, siinä. Hipsu ja Laala kuvan. Hipsun ja Laalaan kuva. Hipsun ja Laalaa. Hipsun ja Laalaan kuva. Hipsu ja Laalaa. Hipsu. Hipsun kuva. Laala. Laalaan kuva. Hipsu ja Laalaa. Hipsu ja Laalaan kuva! Hipsu ja Laalaan meni pois! Oi! Hipsu ja Laalaan! Isä Halli! Hupsis! Oh!
Haha! Tiivitaavi! Hipsu! Lala! Bye! Oi, oi, oi! Aa! Hipsu! Katso! Terve! Menen tänään vaarin kanssa valokuvaan. Valokuva-automaattiin. Panen rahan koneeseen. 1, 2. Ole hyvä ja odota. Ole hyvä ja odota. Kameran korkeutta voi muuttaa vasemmalla olevilla nuolilla. Pitää saada päitä ylemmäs. Eli siis ylemmäs. Pää ylemmäs. Ei kuule hullumpi. Joo. Hyvä katso on. Suoraan katso tuonne. Eteenpäin. Suoraan eteenpäin. Vain. No, eteenpäin. Sillä 2, tavalla. 1. Hyvä. Iso hymy. Ole hyvä ja odota. Ole hyvä ja odota. Kuvasi tulostus käynnissä. Nyt ulos. Me odotetaan, kun kuvat tulevat. Kas niin. Vilkaista. Katso! Näytäpä niitä nyt. Tuliko hyviä? Katsos vain. Tämä on kiva. Niin, se taitaa olla paras. Kumpikin oikein nauraa. Hei hei! Hei hei! Katso! Uudestaan! Terve, terve, terve! Menen tänään vaarin valokuvaan. Valokuva-automaattiin. Iso hymy. Taas niin. Vilkaistaanpa sit. Katso! Näytäpä. Hei hei! Hei hei! Hei hei! Hei! Jop! Oi! Hei! Hei hei, Hipsu! Hei, Tiivitaavi! Hei! Oi, hei hei, Lala! Hei, Lala! Hei, Tiivitaavi! Hei, Hipsu! Hei hei! Teletapit pitävät tappipuhelin. Joo!
Teletapit pitävät tappipuhelimeikeistä. Ja teletapit pitävät toisistaan oikein kovasti. Joo, pidän teletapeista. Isali! Isali! Teletapit nukkumaan! Teletapit nukkumaan! Hei! Hei hei, Tiivitaavi! Hei hei! Hei hei, Hipsu! Aa, hei hei! Hei hei, Laala! Hei hei! Hei hei, Pai! Hei hei, teletapit! Hei! Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei! Hei hei! Hei hei! Hei hei!